maksaa. Mä Muista rooli! Kaikilla rooli! Tulee jo! Hyvä kuva vielä! Hyvä jenkki! Oma paikka! Se oli ja meni! Laske nopeasti! Rohkeasti ohi vaan!
ratkaisu, sit syöttö suuntiin. Hyvä jamppaa! Paine! Yeah.
Yeah.
pystykö? Kuva! Vaihdotaan kautta linja tuolta. Mut se saa tulla pois. Oona, ota Vesan paikka. Kuvat on linkit. Linja seuraavasta vaihtoa. Eikään. Seuraavasta linja vaihto. Nyt tulee maa. Mä saan vaihtoa. Kaukas! Linja! Linja! Vaihto! Saadaanko vaihtaa? Okei, kuva linkki on seurana siinä. Entä me kuva meni sisällä? 12. Numero, joka meni sisään. 20, sori. Hyvä musta! 20. Okei, rauha! Tule neljä! Palo musta! Paine! Voita!
Tämä on nyt tänne kohdassa.
sieltä Jampa, paine vaan, paine vaan! Okei, ja sit liikutaan. Ei aikaa! Hyvä Jetta, seuraavaa! Ei tuu tuuli, ei tuu, leipä! Tarkka. Joonakin, nyt tarvitaan tänne ilmoille. Lähemmäs!